Eli puhutaan vähän lauseista. Ähm, lause alkaa kirjoituksessa isolla kirjaimella ja loppuu pisteeseen. Lauseessa voi olla erilaisia sanoja, mutta siinä pitää aina olla verbi. Verbiä ennen on yleensä subjekti, eli se, joka tekee sen, mitä verbi sanoo. Ja ähm, kuvaileva lausetyyppi, puhutaan siis lausetyypeistä. Äh, kuvaileva lausetyyppi kertoo olla verbillä millainen tai mikä. Joku on. Esimerkiksi vaikka. Kesä on lyhyt, perhonen on kukassa. Ja sen lisäksi voit käyttää jotain muuta verbiä. Ja sitten kerrot subjektista. Mm mitä se joku tekee. Eli aurinko paistaa. Ja ä, voit käyttää myös verbiä, joka tarvitsee objektin, eli sen, mitä sinä teet. Tai mille sinä teet jotain. Esimerkiksi ää, minä avasin ikkunan. Ja jos tässä lauseessa sinulla ei ole objektia, sitten sinä et ymmärrä sitä. Eli sinun on pakko käyttää objektia. Ja ähm, jotkut verbit taas haluavat kaveriksi objektin tai toisen verbin. Eli voi olla monta verbiä samassa lauseessa. Näitä kutsutaan verbiketjuiksi. Ja esimerkiksi vaikka haluta. Aikoa, kannattaa, alkaa, täytyä. Nämä voivat haluta toisen verbin kaveriksi. Esimerkiksi vaikka sinun kannattaa nauttia kesästä. Ja joskus Lause voi alkaa pelkällä verbilläkin. Eli sinulla ei ole ollenkaan sitä, kuka tekee. Ja joskus voi olla vain yksi sana lauseessa, mutta se on silloin verbi. Esimerkiksi jos haluat kertoa, että on lämmin sää, sinä sanot on lämmin. Suomessa sinä et sano se on lämmin, koska jos sanot se, me luulemme, että se on jotain konkreettista. Joku tavara, joku asia, joka on lämmin. Esimerkiksi uuni on lämmin, se on lämmin, mutta sää, sinä sanot, on lämmin, on kylmä. Tai vaikka jos sinä opiskelet, sinä voit sanoa, on kivaa opiskella. Ja sitten on myös tunneverbejä jotka kertovat, miltä sinusta tuntuu. Eli minua väsyttää, meitä naurattaa. Näissä ei ole subjektia, vaan siellä on objekti. Eli minua väsyttää, meitä naurattaa. Eli se, ketä naurattaa, ketä väsyttää. Mutta mikä teitä naurattaa? Tämä kuva naurattaa meitä. Ja vaikka olisi monta asiaa, jotka meitä naurattavat, verbi on silti yksikössä. Meitä naurattaa hassut opettajat. Näiden lauseen jäsenten lisäksi lauseessa voi olla myös adverbiaaleja, eli sanoja, jotka kertovat, missä on tai vaikka kenellä on mitä. Ja sinä käytät olla-verbiä näiden kanssa. Kukassa on perhosia. Hämeen on 67 000 asukasta. Ja on myös tärkeää muistaa, että vaikka perhosia on monta kukassa, silti verbi on yksikössä, eli on. Kukassa on? Hämeenlinnassa on. Ja sama verbi, olla verbi, kun kerrot, kenellä on mitä. Eli kesällä meillä on aurinkolasit. Ja tässä myös verbi on on vaikka meillä on aurinkolasit, meitä on monta ja aurinkolasit on monikko sana. Eli siinä on sinulle seitsemän erilaista lausetyyppiä ja nyt voit harjoitella niiden käyttämistä.